heränyt, niin mä keitän teetä, pari leipää ja paneudun puutarhaa etsivien pariin. Siis olet löytänyt myös tämän brittiläisen TV-dekkarin uuden helmen. Tai siis on tätä pyörinyt ennenkin, mutta kyllä tää on mulle uusi löytö kans. TV1 10:05 tulee joka päivä ja tää hyvin vienolla tavalla yhdistää tämmöistä peruspuutarhanhoitoa ja murhamysteeriä. Se on uskomattoman hieno yhdistelmä. Mä myös ikinä uskonut, niin kuin se Hetty ratkaisee sarjan jälkeen, että mä ikinä päädyn tällaiseen kombinaatioon, mutta puutarhanhoitoa ja murhia. Kyllä, sen parempaa ei voi olla ja tietysti tänäänkin katselin nyt jo etukäteen, että mitä tämän päivän jaksossa on luvassa. Ja menin osoitteeseen yle.fi ja sieltä löytyy tää kuuluisa ohjelmaopas, mistä usein katselen, että mitä tällaista tulee. Ja mä en nyt tiedä, onko tää kirjoitettu. No, kuuntele, mitä tässä lukee. Joo, haluan syventyä. Puutarhaa etsivät. Tänään TV1 kello 17:10. Ikuisuuden siemen. Kuuluisan kasvitieteilijän Ikuisuuden siemen. Kuuluisan kasvitieteilijän tyttären tytär pyytää naisia kunnostamaan rehottavan puutarhansa. Isoisän laaja Ikuisuuden siemen. Kuuluisan kasvitieteilijän tyttären tytär pyytää naisia kunnostamaan rehottavan puutarhansa. Isoisän laaja siemenkokoelma on kietova. Eli ihan selvää timanttia on tänään luvassa. Mutta siihen... et sä nyt pääse tää loppuun. Isoisän laaja siemenkokoelma on kiehtova, mutta siihen saattaa sisältyä myös synkkiä salaisuuksia. Tänään TV1 17.